Yes. Moi kaikki! Me käydään etsiä. Laittakaa tykkäyksiä, jos haluatte, että no mitä get ready it's me. Okay. Tai et mä meikkaan Nomi. Niin. Vernes vaikka. Me käydään nyt hakemassa yksi leppis, mä en tiedä. Se on ollut yli 2 kuukautta. 2 kuukautta. Laatikossa. No, laatikossa on haatikossa. On tyyli täällä. Eikö se ole tossa? Mistä sitten? Tossako? Ei täällä. Ei toi. Semmonen. Ne. Mun Nomi voiko siitä lähettää? Daa. On tässä kuvata. Missä? Ja laittakaa tykkäyksiä. Missä se nyt? Jos haluatte, mä pakotan mun äidin, mä saisin tikkiä.